ensimmäistä hyökkäysvuoroa. Nyt löytyy sieltä Aleksi Hirvoselle tilaa. Tässä on nopea nuori mies ja tämä nuori mies painaa maaliin. Kertaheitolla 51-jaardinen touchdown. Siinä puolustus repsahtaa auki. Suotta ei ole Aleksi Hirvosta kehuttu ja nimenomaan tätä hänen pikajuoksijamaista nopeuttaan. Hyvin erityyppinen juoksijana kuin Mickey Jay, karbiin vasemmalla. Dixon on siirretty linebackeriksi. Ja Mickey Jay tulee siitä keskeltä Taidinin tai Hallbackin paikalle tekemään lisää blokkivoimaa. Ja no, Mickey Jay käyttää kaiken sen tilan hyödyksi, mitä hänelle sieltä annetaan, ja teräyttää siitä jo toisen juoksun touchdownin putsi. 13-0, 0-13 siis, kun ollaan täällä vieraskentällä lukemat ja 4-30 pelaamatta vielä ottelun ensimmäistä neljännestä. Heittopeli ja nyt siinä on aikaa ja nyt laitetaan pallo pitkälle Suoniemelle. Mutta se verenhimoinen saalista ja valkopainoista Zachary Wright. Hänellä on varmasti tämän ottelun annettu tehtäväksi. Vai seurata, minne mä siinä pallo heittää ja käy poimimassa. Heitto jää vähän vajaaksi, että jos heitto olisi mennyt tarpeeksi pitkään. Quick Fun Fun hieman katselee siihen suuntaan. Nyt Eerola menee poikki kentän. Winner päättää lopulta juosta itse, koska keskeltä sitä tilaa löytyy. Ja liukuu siellä noin 6-7 jardin kohdalla. Vahvaa ohjaamista tulee sinne mikrofoneihin Jason Thomasilta. Mickey Jay jälleen sieltä keskeltä. Ja kyllähän Jay vastustamattomasti juoksee ottelussa jo toisen touchdowninsa. Nyt löytää Masina tilaa ja löytää myös Oskari Suoniemen, joka Zach Wrightin taklausyrityksen väistää. Ja Josep Benesumbu saa Suoniemen pysähtymään. Ja se oli Suoniemen ensimmäinen kiinniotto. Tuollainen, missä kenttää venytetään tässä ottelussa. Masina jälleen perääntyy. Saa hyvin aikaa ja nyt laittaa komean pallon ilmaan. Ja kukapa muukaan kuin Oskari Suoniemi tekee Crusadersin avaus touchdownin. Siinä ei Wright ehdi tällä kertaa, kun heitto on tarpeen. Olipahan komea kuvio ja se nähdään tuossa lisäpistepotkun jälkeen uusintana. Lisäpiste pelataan. Ja siinä Monte Williams, mutta hienosti ajoittaa Benesumbu siihen taklaukseen. Tuotakaan tulosta ja Crusaders saa pallon esimerkiksi tuosta, mistä peli lähtee liikkeelle. No nyt laitetaan sinne Zacharias Karbinille, joka ottaa pallon kiinni. Niin voi olla, että tuo kiinniotto olisi haastettu. Winner maalialueelle. Alonso Munoz katkaisee tuon syötön. Nyt hänen on pakko juosta, koska hän on tullut itse pois tuolta maalialueelta. Ja lippu tulee vielä tuossa lopussa. Antaako se nyt sitten Crusadersille paremman mahdollisuuden, koska se tulee varmasti tuosta taklaustilanteesta. Siinä vaiheessa, kun hän juoksee itse sinne maalialueelle, hän ei saa siellä ottaa polvea ottamassa vastaan. Hän sen lopulta saa ja sitten heittää pallon Zach Wrightille, ei korjaa Mikko Seppäselle, joka nappaa siitä ensimmäisen syötön katkon. Jopas nyt oli taas kaivettu sieltä palikkalaatikosta uudenmuotoinen palikka. No, pallolla tultiin kuitenkin eteenpäin. Ja sinne Eerolan suuntaan palloa toimitellaan ja Lloyd Fanfanin urheasta heittäytymisestä huolimatta Lukas Eerola. Munoz siinä heittäytyy ja katsotaan miten lähellä syötön katko oli tässä tilanteessa. Jälleen heittopeli. Ja nyt Queen löytää aikaa ja laittaa pallon Fung Nguyenille, joka ottaa sen kiinni maalialueella. Komea kiinniotto. Väläyksiä tulee edelleen siitä vanhasta Brandon Quinnerista ja siitä, että hänellä on taito toimittaa pallo syvään. Ja Nguyen oli aika vapaana Teemu Ristimäki, siinä valitettavasti jää kyydistä ja sen jälkeen juoksu hämäys sinne Jaylle ja sen jälkeen pallo syvään. Lukas Eerola ehtii sinne alle ja saa pidettyä pallon hallussa, vaikka siellä on kaksi puolustaja. Siellä on Alonso Munoz ja näyttää olevan Lloyd Fanfan tuo toinen. Komea kiinniotto Lukas Eerolalta. On käsittämätöntä, miten saa pidettyä pallosta kiinni. Mickey Jay, ottelun kolmas touchdown.
Ottelun tultaessa Jaylla oli ainoastaan 2 juostua touchdownia. Nyt kertaheitolla saldo siirtynyt ottelun 3/4, kun 4. yritys käynnistyy. Ja sieltä on tulossa pitkä säkki. Siitä kuitenkin pääsee livahtamaan me siinä ja pääsee livahtamaan seuraavastakin, kunnes sitten Jesse Vuoksenturja lopulta 30 jardin linjalla saa tämän kaadettua kentärotkua tähän pelisuoritukseen. Heittopeli. Winner keskelle. Seppänen väistää yhden taklauksen, väistää toisenkin taklauksen ja on mennä aivan maalialueelle saakka, vaikka siellä on etupäiväniemi. Tällä hetkellä keskeltä Aleksi Hirvoselle pallo ja Hirvonenhan sinne maalialueelle kyllä tällä itsensä. Se on hänen ottelun toinen touchdowninsa ja se, että kun se juoksupeli on otettu takaisin mukaan tähän kategoriaan peleillä, millä edetään, niin Niko Roiko lopulta juuri kun lentopotku läys. Nyt tuleekin hyvä potku. Toki Wright saa sen syliinsä 45 jardin linjalla ja lähtee seuraamaan Mikko Seppästä, joka tekee hänelle hienosti tilaa. Ja sitä tilaa on tekemässä myös moni muu. Wright löytää väylää lopulta kuljettaa palloa aina maalialueelle saakka. Tässä näkyy, että on pitkä peli ja väsyneitä pusarispelaajia, mutta kyllä siinä vähän laiskasti. Komea palautus Zachary Wrightilta. Office ready. Hän on varsin varmakätinen syötönkatkojen nappaaja tuolla puolustuksen takakentällä ja tässä osoitus myös hänen taitostaan valitettavaa, mutta totta. Ja nyt tehdään sitten pieni hämäys. Asko Mäntymäki lopulta 2 lisäpisteen lentopotku. Ja ihan se menee päätyrajasta yli 2 pistettä. 2 lisäpistettä Porvoon Butchersille, 6.58 nyt tilanne. Ja jälleen Hirvoselle sinne vasemmalle ja sieltä linjan päädystä Hirvonen kyllä tunkeutuu niin vastustamattomasti sinne maalialueelle, että yksi touchdown näkee jälleen päivän valon. Porvoon Butchers 6.58, korjaan 6.64 johtolukemiin. Tämä on vielä ottelun vakuuttavin pelaaja ja saadaan pari pelaa.